Mä vedän videota jo, et... On mä näköjään. Joo, nyt mennään. Oi vitu hullu, saatana. No oikeesti sä oot ihan kipeä. Nyt sinne se ei oo mitään puute kuitenkaan. Vittu on ihan paprikoita. Eikö mitään tunnu? Kohta menee jogurttipurki. Voi saatana, eli 2 fatalia. Joo, yli paljon vittu. Onko mehukasta? Se meni 2 Se meni 2 ämmästäkin nopeammin saatana jogurttipurkilla kuin näistä. Ei Fasse osaa kasvattaa näköjään tulisia paprikoita. Sori Fasse, kyllä sä osaat. Se menee vessaan kohta. No. Nieliks ne kaikki kerrallaan? No ei, no. Noniin. No, onko se paha oikeesti vai onko toi vaan jotain semmoista niinkö... No on se paha. Oi vitu hullu. Kuvaaks sä tosta näin, niin mä hakkasen kaljan. Ai iso.